2 kyttää, niin mä tuolta. Hei, ne on mun kavereet ne kytät. Voidaanko me ottaa yhteinen selfie? Että poliisin nimmarit. Sä sait nyt ne nimmarit, hyvä. Me otetaan selfieä. Joo. Voidaanko me ottaa yhteinen selfie? Moi! Meillä on tää poliisivartio ihan tänään. Moi Dani oli Jami ja Janika. Onks toi nyt sun poika? Joo, niin on. Kato, nyt sä tais hyvä. Täällä on paljon jengiä kyllä nyt. Niin joo. Moi! No moi! Moi vitsi. Sulle vauhtia! Mä sain poliisin nimmarin. Oh niin, hyvä! Mä oon mitä sä teet? Meillä on kans oma Instagram-tili. Voidaanko me ottaa yhteinen selfie? Yes! Mihin te menette? Siinä poliisiasema. Siinä Mä avaan sulle oven. Joo.
kaikki paikat. Sitten te olette fiksuja, te olette tullut ulkoon. Tässä on kaverit, jotka ovat poistuneet, niin kuin on pyydetty. Kato, nyt teitä ei voi syyttää. Teitä ei voi syyttää. No niin, eli nyt mä vielä... Mä laitan ton lukkoon jo. Sä laitat lukkoon, hyvä. Hei, nyt pääsee kotiin. Tervetuloa sitten taas loppiaisen jälkeen. Tiedättekö, että täällä ei ole ketään teidän kaveria nyt jossain jammassa? Ei ole. Hyvä, joo. Niin kato, mun on pakko tää tyhjentää. Hei, tulkaa sitten loppiaisen jälkeen. Hei, kiitti, nähdään. Hyvää joulua. Hei, onks noi kaikki nämä kamat, niin nää ei ole teidän? Tää on mun. Se on sun, hyvä. Ja se on sun, hyvä. Joo. Joo, käy katsomassa vielä. Sammutetaan valot. Ja se on nyt lukossa se. Noin, hyvä. Valot on sammutettu. Tuolla on valottu vessassa. Vessassa on valot. Hei, sammuta ne. Hyvä. Täältä sammutetaan. Ryhmäkeskuksessa kuuluu pauketta. Kuuluu pauketta. Tää ei oo ollut kunnon kilkki. No niin, no laita kiinni se. Katsotaan onks täällä. Joo, ei. Ai niin. En mä nyt usko, että siellä ketään on. No ei niin, mutta... Ei, tarkistetaan varmaan vuoksi. Joo, tonnehan voisi jäädä joku. Nope. Siellä voisi olla joku luuranko esimerkiksi tällä hetkellä. Kato, ei kuollut nälkään. Kato tuolla, vaikka kuinka huutaa, niin ei kukaan kuule. Ei luurankoja tässä kaapissa. No niin. Tunniko nyt? Hei, no niin, tää on nyt tyhjänä. Selvä, tää on tyhjä. Onks vessa? Hei. Ai, te olitte jäämässä tänne. Joo, mä olin just menossa vessaan. Just, mut mun on pakko pyytää nyt teitä pois. Mä aina jaksat, täällä on sikalainen. Joo. Te joudutte nyt olemaan tuolla pakkasessa. Sitten mä tsekkaan vielä ton kopi. Onks tuolla ketään? Eikö oo ketään? Ei oo. Joo, kattokaa mitä löytyi tuolta tyttöjen vessasta. Nää löytyi sieltä. Kato, nää ois päästänyt kotiin. No niin, pikkunen tuuli.